Söislumi, ja ekanakin anteeksi siitä, että meillä, eli siis minulla ja Lunalla, ei ole tullut pitkään aikaa videota, koska aikaa ei ole oikein riittänyt, ja sitten meillä on no on meillä jonkun verran videoita, mutta me ei ole jaksettu editoida niitä. Joten, joo, tässä nyt tulee video. Ja, joo, teksi Luna ei nyt ole tässä videossa, eli mä teen oman videon. Ja joo, mä en nyt laita tähän mitään introa, koska se on Lunan tietokoneella se intro, niin joo. Aiheeseen, eli niin kuin otsikostakin saatatte päätellä, niin mä esittelen soturikissapiirustuksia, koska olen ihan hulluna soturikissoihin. Aloitetaan. Ekana on tämmönen kansio, jossa lukee Warrior Cats, joten katsotaan mitä tämän sisältä löytyy. Okei, ekana on pajuturkki. Tää on vähän ruma. Ja sen häntä meni jotenkin pieleen oudosti. En tiedä mitä sen hänelle tapahtui. Mutta tää on muutenkin vähän outo. Sitten on kirkas sydän. Tällä ei nyt vaan oo sitä haavaa siinä toisella puolella naamaa. Ja toisella puolella täällä on joku orava. Se ei oo soturikissapiirustus. Sitten on tulitähti ja hiekkamyrsky, niin kuin siinä lukeekin enkuksi. Ihan sama. Sitten on 2 hahmoa, eli pitkä häntä, jolle mä en nyt piirtänyt tässä piirustuksessa mustia raitoja, koska musta näyttää ampiaiselta silloin. Ja tässä on vahteravarjo, joka meni vähän pieleen. Sitten tää piirustus on vähän vanhempi. Tai no siis ei hirveän vanha, mutta silleen noin muut on silleen aika uusia. Tää on niinku, heti kun mä kuulin soturikissoista, niin mä tyyliin piirsin tän. Mutta tässä on pitkä häntä kun se kuolee ja tää nyt vähän meni pieleen ja tässä on joku random kissa. Sitten tässä on tulitähti ja ruoska. No tappelee. Joo, vähän outo häntä ja mä en oo nyt värittänyt sitä. Ja joo, siinä oli ton kansion piirustukset, sitten mennään muihin. Seinällä tämmönen piirustus hiekkamyrskystä ja tulitähdestä. Ja joo, tää on tosi pieleen mennyt, älkää valittako tästä. Ja sit siinä vieressä on sinitähti ja joo, se on vähän vammainen. Joku random kissa, mä en oo ihan varma mikä tää on. Sitten on liekkihäntä, mutta mä en saanut tästä oikein järkevän näköistä, koska jos mä olisin värittänyt vähän niinku vettä, eli tuolla sinisellä tohon päälle, niin siitä olisi tullut semmonen oudon näköinen, mutta nytkin toi on vähän oudon näköinen. Ja sitten tässä on toi tulikukka. Miten mä puhun? Puukukka. Joo. Ja sinitähti. Tai no, tällä hetkellä varmaan sinitassu. On tän kansion. Eikö siis kansion. Mä puhun oikeesti ihan sekavia. Vihon piirustus. Ja täällä on vain 1 piirustus. Mut joo, se meni vähän pieleen, koska mä tein sen pelkillä tusseilla. Siinä on hopeavirta ja harmaaraita. Ja joo, niin kuin sanoin, se meni ihan pieleen. Mut joo, mä tein sen pelkillä pro-markkerilla. Tämmönen vihko tai kirja, miten sen nyt ottaa. Ja mä koko ajan hakkaan tätä tälleen. Niin, katsotaan mitä täältä löytyy. Sitten on lumuturkki, jonka itse asiassa Luna piirsi ja mä vaan väritin. Mutta joo. Sitten on tulitähti ja tässä nää klaanien logot. Ja myös taivasklaanin. Sitten on tulitähti ja hiekkamyrsky, tarkenna. Ja tässä on jotain outoja. Tää on oikeesti ihan outo. Sitten on vielä kuukukka ja sinitähti. Ja kallio ja ruoho. Wow. Ja punahäntä. Mut siinä oli kaikki piirustukset tällä erää. Joten toivottavasti tykkäsitte ja paina peukkoa jos tykkäsit.
Ja tilaa kanava, jos et ole vielä sitä tehnyt. Niin me nähdään ensi videossa. Moikka!